Hei taas, tervetuloa takaisin. Kuten huomaatte, kuvassa näkyykin ihan vieras kissa. Vieras laji. Ihan joo, täysin tuntematon entuudestaan. Ja kuten näette, hän on hurja peto. Musta pantteri tuli raatelemaan meitä. Onko se hyvä? Joo. Niin, susta tulee meidän uusi podcast-kissa. Niin, isin Pekka Töpöhäntä. Oi. Noniin. Tämmönen mussukka. Eikä siinä vielä kaikki. Näitä on 2. Toinen nukkuu tuossa tuolissa vieressä. Hän on ohjaaja. Kyllä. Niin. Meille kävi, viime vuosi oli niin kauhea. Viime vuosi vei meiltä kaiken. No ei ihan kaikkea. Paljon. Liikaa. Jep. Ja meidän podcast-kissamme Poju sairastui loppuvuodesta tosi pahasti. Ja Pojolla oli kasvain vatsassa. Vuotava kasvain. Ja niin paha anemia, että kun se oli vuotanut sinne vatsalaukkuun, niin sitä ei voitu leikata. Se oli aika vaikea joulu. Se oli niin hirveätä. Mikään eläin ei ole kummallekaan meistä ollut koskaan niin rakas, vaikka meillä on ollut rakkaita lemmikkejä. Meillä on ollut, mutta tämä iski koko perheeseen tosi kovaa. Joo. Ja sitten me päädyttiin siihen, että meillä oli yksi kissa, Muru, joka oli koko elämänsä viettänyt Pojun kanssa eri paikoissa ja sitten lopuksi meillä. Ja Muru suri ja Muru etti ja maukui ja Mauku kutsui Maukua. Monta yötä. Joo, ja sitten kun se ei enää kutsunut, niin se vaati meiltä sellaista huomiota, mitä me annettiin parhaamme mukaan, mutta kun ei voida kissaksi muuttua, niin siinä oman valtavan surun keskellä Murun suru oli tosi kova isku. Alun perin mä ajattelin, että me ei nyt hankita Pojun tilalle ketään, vaan surraan rauhassa. Niin, pidetään kunnon suruaika eikä just nimenomaan tilalle ketään. Mutta Murun tilanne muutti sen. Joo, meidän molempien mieltä. Ja vaikka mä en tosissani vielä kattellut, mä en ollut siis yhtään kattellut. Mä olin lääkärin odotustilassa ja mun For You-sivulle pomppasi ilmoitus, että tässä meidän ihan lähellä on 2 kissaveljestä, jotka tosi nopeasti ja kipeästi kaipaa uutta kotia. Ja mä en selaillut mitään näitä paikkoja. Se tuli tori-ilmoitus, mitä mä en ikinä käy torissa. Niin mun mielestä mä en usko mihinkään huuhaahan, mutta jotenkin se oli niinku ihan meille. Sitten me käytiin katsomassa näitä äijiä siellä ja äijät teki hyvin nopeasti tuttavuutta ja ei arastelleet ollenkaan ja rakastui mun sukkiin. Rakastuminen oli semmoinen välitön, kun me nähtiin. Ja ne tykästyi meihin kanssa ja se omistaja, joka pakon vuoksi joutui näistä luopuu elämäntilanteen takia, niin vaikutti erittäin helpottuneelta jo siinä vaiheessa, kun me tultiin ja otettiin kontaktia näihin ja se näki, että tämä voisi olla nyt se. Eli tässä Antin sylissä on Nipa. Nipa on rakkauseläin. Nipa on läheisyyseläin. Nipa haluaa aina maharapsutuksia. Ja sitten veljensä Nappi, mä voin laittaa kuvia, jos Nappi nyt nukkuu tuolla. Nappi on saman näköinen, mutta pienempi ja sillä on pitkä ja hoikka häntä, kun tällä Nipalla on Pekka töpöhäntä. Lyhyt ja paksu häntä. Nipa on rauhallisempi, molemmat rakastaa läheisyyttä ja leikkimistä. Mutta Nipa on paljon rauhallisempi. Nappi tuntuu olevan nyt koko ajan riiviön moodissa, että koko ajan jotain tekemässä. Jep. Ja Napissa on myös pojumaisia piirteitä, että sille kelpaa enemmän isi kuin äiti. Pientä sovinismia. Niin, Nipa rakastaa kaikkia.
Nappi rakastaa kaikkia paitsi äitiä. Mutta se on, meillä on nyt ollut napit vastakkain napin kanssa niin monta kertaa, että se vaatii nyt mun puolelta vähän työskentelyä. Mulla on vähän palannut hermo, kun muun muassa yksi yö hän kiipesi jotenkin meidän lasivitriiniin lasten nukkuessa ja heitteli sieltä konjakkilaseja meidän kivilattialle iloisena. Katso äiti, mitä minä teen. Sen jälkeen me on viritetty tällainen pieni este tuonne meidän kaappeihin kuminauhasta, ettei pojat saa kaapin ovia auki ja käy hakemassa itsekseen naksuja tai herkkuja sieltä. Joo, ja siitä pääsee sitten jollain tapaa ilmeisesti myös sinne vitriiniin. Mä itse asiassa tilasin halvan lapsilukon. No niin. Joo, että semmoista. Ja Muru on meidän rautarouva. Niin nämä on tosiaan 3-vuotiaat samasta poikueesta nämä meidän äijät. Ja Muruhan se on 8-vuotias rautarouva, joka lakkas kyllä vaatimasta seuraa, mutta jokahan tyytyväinen tähän seuran tasoon ollut. Äijät on aika meneviä, kun vertaa tuohon Muruun. Muru haluaa enemmän paijauksia ja rapsutuksia ja olla rauhassa, mutta äijät juoksee ja painii ja riehuu tuolla keskenään. Ja se on vähän Murun vaikea ymmärtää tätä nuoruuden energiaa. Niin. Nipankaan ne on melkein jo ok. Ne saattaa olla ihan lähekkäin, vaikka nokakkainkin ja nuuskii toisiaan. Kunnes yhtäkkiä Muru päättää, että pelkään sinua sittenkin alkaa sähisee tai läimäsee. Monesti tulee taas sunaamaan, kun tulee liian lähelle neitiä. Joo, niin. Ja vaikka hän tulisi itse ensin lähelle. Kyllä. Mutta kun tuo nappi ei oikein ymmärrä, että Muru pelkää, että silloin ei ole paras tapa lähestyä toista juoksemalla täysillä sen perässä. Ja yrittämällä vähän painia, koska sitten Muru suuttuu oikeasti. Mutta nappi ajattelee, että se on samanlainen kuin Veikka, se tykkää, kun sitä vähän mättää. Niin, näähän ei ole nähnyt tyttöjä ennen. Ja sen kyllä huomaa, miten ne katsoo sitä sillä, että oi, miten on kaunis. Mutta se ei anna edes haistella. Turpaan tulee heti. Nyt. Pikkurontit. Mutta siis ihan supernopeasti siihen nähden, että nämä tuli... Nämä tuli marraskuun lopulla, eikö vaan? Joulukuun alussa. Marraskuun 6. päivä. Mulla menee Pari ihan kuukautta ne on nyt solpeet. Pari kuukautta olleet, eikä ne ollut, oliko ne nyt viikon erossa toisistaan, kun totutteltiin siihen, että taloon tulee uusia kissoja. Ja siihen nähden me edennyt tosi hyvin, eikä ole yhtään veristä tappelua ollut tai mitään semmoista. Että lähinnä se on semmoista sähistään. Seinän vuoksi. Niin. Joskus nappi käy ilman kynsiä pamauttamassa Murua Peballe, että leikitään. Ja joskus Muru sitten läimäsee takaisin, mutta ei se ole ikinä ollut semmoista, että kellään olisi mitään vammoja tai mitään semmoista. Että tosi hyvin menee. Kyllä me näistä vielä kaverit saadaan. Joo. Ja pojilla on hauska tapa istua tuossa ikkunassa, säksettäisi linnuilla, sellaista pientä säk ääntä, ne kattelee, ei tiedä tyytyväisenä, että onko se nuketteja? Olisiko nuketit suuhun? Niin, mitä sä näet siellä? Mä ruokin talvilintuja tuossa ihan ikkuna eessä sattuneesta syystä. Mä laitan tähän videon loppuun pienen näytteen siitä, kun nämä molemmat säksättää linnulle. Se on nimittäin näkemisen arvoinen juttu. Siihen tulit sitten Pebaa pesemään, kamera eteen, exhibionisti. Niin, karvarontti. Ja siis kukaanhan ei voi viedä pojun paikkaa tässä perheessä. Nämä tuli pojun niin kuin lisäksi ei tilalle. Poju on edelleen meidän. Ja mulla tietysti se oli Antille varmasti suurin menetys ja Murulle, koska te olette niin läheisiä, mutta mulle oli sen takia, että poju oli se, joka tunnisti, jos mä näen painajaista ja herätti mut siitä. Ja jäi siihen rauhoittaa. Jäi niin kuin leipoo mua ja rauhoittaa. Ja yhden kerran on ollut se toistuva PTSD-painajainen sen jälkeen, kun poju ei ole enää ollut. Ja siis se oli tosi järkyttävää, koska ensin mä yritin herätä 100 kertaa ja mä nukahin aina siihen samaan uudestaan. Kukaan ei ollut sanomassa, että hei nyt loppu herää.
Ja sitten kun mä siitä pääsin, niin sitten tuli valtava itku siitä, että kukaan ei ollut, poju ei ollut. Kyllähän nämäkin välittää, mutta siis mä luulen, että se on ihan superharvinainen piirre missään eläimessä, että se tunnistaa toisen niin kuin hädän tuolla tavalla, sillä tasolla, millä poju. Luulen, että pojat vaatii myös vähän totuttelua ennen Sekin kuin... voi olla. Ja kyllähän noin nukkuu. Mä sanon meidän kanssa, mutta siis sun kanssa. Niin ne nukkuu mun jaloissa molemmat. Mä joudun joka yö siirtelemään niitä, mä sovin sänkyyn. Jätkät rötköttää siinä. Viime yönäkin ne nukkuu mun jalkojen välissä molemmat. Sitten mä heräsin siihen, kun ne rupes painimaan keskenään ja potkasin ne pois. Nyt saatana. Nipa on pari kertaa yrittänyt nukkua mun kyljen päällä, kun mä nukun aina kyljelläni, mutta sitten mä en pysty nukkua, koska musta tuntuu siltä, että mä en voi liikkua muka. Sitten mä ahistaa, että mä valvon, kunnes se lähtee pois. Tai sitten mä liikuskelen jokin tarkoituksella, että se on se fine, lähden isin luo. Koska musta ei saa pitää kukaan kiinni, kun mä nukun. Tai mulla on semmoinen olo, että mä oon jotenkin vankina. Niin. Pojille ei ole sitä ongelmaa. Pojat rötköttää ihan vapaasti. Välillä ne nukkuu silleen, niin kuin, että ne oikeasti ne halii toisiaan. Laitan kuvan tähän. Ei, en laitakaan tähän. Laitan joko tähän tai loppuun. Tehän, jotka olette meitä ennenkin katsoneet, tiedätte, että joka jaksossa on lopputunnarin jälkeen aina joku ylläri lyhyt. Niin sinne nyt ainakin viimeistään tulee jotain. Voi olla, että heittelen tähän. Mikä on fiilis, kun editoin? Voi että miten onnellinen poika. Ja kissa. Isin syylirötkätin. Siinä oli nyt yksi syy, miksi me ollaan oltu niin pitkään poissa. Ja sitten mä nyt puhun, kun mä oon niin onnessani, kun mä pystyn puhumaan, koska siis just niillä main, kun poju sairastui ja hänet menetimme, niin mä muistan, kun mä en olisi sielläkään saanut puhua, kun mulla oli kurkun päätulehdus. Se oli sitkeä. Siis mulla oli kuukauden verran ääni enemmän tai vähemmän poissa. Mutta eka kerta mun elämässä sillain, että se oli kokonaan joinain päivinä poissa. Että jos mä yritin parhaani mukaan puhua, niin tuli vaan kuiskausta. Ja kuiskata ei saa, jos on kurkun päätulehdus. Ja meikäläiselle ääni on hyvin tärkeä, koska olen monessa podcastissa ja yritän päästä töihin äänikirjan lukijaksi ja mitä nyt kaikkea haaveilen. Niin se, että mulla oli kuukauden verran periaatteessa ääni poissa, mutta se ei tullut täysin takas niin kuin pitkään aikaan vielä sitten. Nyt eilen mä sain äänitettyä yhden projektin, missä mun piti puhua. Niin se vaati sitä, että mä join ihan sikana ensin vettä, yskin vähän varovasti, lauleskelin täällä perheen ilona ja sitten mä sain niinku siksi hetkeksi mun normaalin äänen takas. Mullahan ei ole nytkään normaali ääni. Jos vertaatte aikaisempiin jaksoihin, niin tää on matalampi ja tämmönen epäluotettavampi. Mutta ei voitu äänittää, kun mä en saanut puhua. Sitten aina kun mä yritin, niin oli aina, okko hiljaa. Silloin oli hirveän hauskaa. Tosi hauskaa. Se oli hauskaa komentaa. Ja sitten kun sä kommunikoit lapselle, sulla oli joku kääntäjä puhelimessa, mikä sitten... Text to speech. Kyllä. Komens muksuja sitten. Onko läksyt tehty? Onko sinulla nälkä? Ja se oli Nipalle tarpeeksi. Se riitti läheisyyttä. Se oli Nipa hieno ensiesiintyminen tällä kanavalla. Sitten, mitäs sitten? Sitten tuli joulu. Joulu meni ehkä paremmin. Se oli ihan hyvä lopetus huonolle vuodelle. Mä ehkä nyt sanoisin sen niin. Joo, kyllä. Joulumieli ei meinannut löytyä millään. Tuntui vaan siltä, että ei. Me oltiin menetetty niin paljon, me oltiin ihan väärässä mielentilassa. Mä, joka rakastan joulua, niin en jotenkin jaksanut valmistautua siihen sillään, että sitten kun mä kuulin, että jouluaatto on 2 päivän päästä, niin se tuli mulle yllätyksenä ja mä menin paniikkiin ja rupesin äkkiä kraavaan lohta. Niin, mä en taas ollut ikinä ollut mikään jouluihminen ja mä oon niin monta vuotta tehnyt kaupan alalla töitä, että mä tiedän, että jouluhenki
kuolee sen kaiken kaupallisuuden alla. Anteeksi kyynisyyteni, mutta... Niin, kyllä me ollaan saatu sua pehmennettyä lasten kanssa. Että se aika, kun ei pidä joulua odottaa, vaan on jo joulu, niin se tarkoittaa vaan sitä, että relataan ja ollaan yhdessä ja herkutellaan. Mutta tosiaan sitten vaikka niinku, mä ajattelin joulua niin, että vaikka mä itse niinku oon jouluihminen ja vuosi on ollut aika PASKA kaikilla tavoilla, niin mä ajattelin siitä, että jos mä nyt voisin jonkun muun joulua vaikka piristää, niin siitä tuli se ajatus siitä, että me laitettiin ilmoitus Facebookiin ja mä lähdin etsimään sellaisia perheitä, millä ei ollut varaa joulupukkiin, että kuitenkin haluaisi joulupukin. Niin Hanna löysi muutaman perheen sitten missä mä jouluna kävin joulupukkiloimassa. Anttihan on aiemmilla vuosina, silloin joskus ajat sitten, kun lapset oli pieniä, niin toki oli kotona, mutta oli myös mun rakkaalla ystävällä pukkina. Kyllä. Ja Antti on ihan siis luotu siihen hommaan, vaikka ei nyt ehkä muuten uskoisi, mutta siitä tulee ihan joulupukki, kun sillä on se puku päällä ja vetää roolinsa täydellisesti ja aina on kaikki tykännyt. Niin mä laitoin Facebookissa on semmoinen kuin apua vähävaraisille Uusimaa, niin laitoin sinne sitten, kun siellä oli paljon ihmisiä, lapsiperheitä, jotka tarvitsi niin kuin ihan ruokaa ja muuta. Niin laitoin sitten, että olisiko täällä semmoista, että joulupukkia haluttaisiin, mutta ei ole varaa. Niin tuli paljon kyselyitä, vaikka mä olin laittanut vaan tästä meidän kaupungista, niin tuli kyllä kauempaakaan ja emme pystytty. Eihän siis siitä olisi tullut mitään, jos Antti olisi ajellut edestakas tuntikausia tuolla, se olisi päässyt joulupöytään ajoissa tai mitään. Joo, sen takia joutui vaan vähän karsimaan sitä, ettei kauhean pitkälle tosiaan ihan kotikaupungissa pyörittiin. Niin mutta ensi vuonna kyllä mä haluan sen uudestaan tehdä ja pitää aloittaa aikaisemmin. Me oltiin ehkä vähän liian myöhään liikenteessä. Oltiin. Niin Joo, ja sitten tässä kävi vielä semmoinen hauska, että kun mä olin niin jotenkin ylpeä tuosta Antista ja sen ideasta, niin sitten mä vähän kehasin mun lapsuuden perheelle ja mun isä sitten innostui ihan kauheasti ja halusi lähettää rahaa lahjana. Tuleekohan siihen juh ääniä? Se on mikrofoni. Niin halusi lähettää pienen lahjoituksen jokaiseen perheeseen, missä käydään. Ja mun pikkuveli itse asiassa ainakin olisi halunnut lähteä mukaan, mutta tämä tapahtui niin nopeasti sitten, että se ei kerännyt, mutta että ensi vuonna sitten kolehti kasvaa varmaankin. Ja sitten me saatiin mun ihanalta ystävältä karkkipusseja, niin heitettiin niitäkin siihen. Niin sitten tuli semmoinen niin kuin isompi juttu kuin mikä oli alun perin tarkoitus, että levitetään vain joulumieltä. Kyllä. Mutta jälkikäteen, niin kun mä sain olla toimistotonttuna ja mä jututin näitä ja kyselin lapsista tietoja, että pukkisit tietää ja muuta. Ja mä sitten sain ne kiitoksetkin, vaikka en mä ollut tehnyt mitään. Se olit se järjestäjä, mä olin järjestäjänä ja mun sukulaiset sitten lahjoitteli ja muuta, mutta silti välitin kaikille niillä ne kiitokset, jotka oikeasti teki jotain muuta kuin näpytteli tietokonetta. Niin kyllä siitä tuli semmoinen uskoa elämään fiilis, kun oli oikeasti ihmisiä, jotka oli saanut kaavittua jotain hätävaralahjoja lapsilleen, mutta sitten ne ei tiennyt, mitä syöks ne seuraavana päivänä. Niin sitten kun siellä oli se pieni yllätys siitä rahastakin, ne oli ensinnäkin niin onnellisia sinusta ja siitä, että sä olit siellä pitkään, sulla ei ollut kiirettä. Joo, sen takia mä en halua työntää sitä aikataulua täyteen. Mä haluaisin, että se on rauhassa aikaa jutella ja siitä tykättiin, että ei ollut mikään kiireessä ja katsoit niiden vanhempien merkkejä, että haluuks ne sut ulos vai ei. Ja annoit aikaa ja kuuntelit niitä pieniä. Ne oli aivan innoissaan ja kaikille tuli jo tästä hyvä mieli. Ja sitten kun sä olitkin lähtenyt, niin sitten ne avasi ne lahjat ja sitten siellä oli vielä toinenkin pommi. Niin tuli jälkikäteen, että voi kiitos, meillä syödään huomenna. Se on kyllä aika ihanaa. Kaikki katsojat, jos pystytte, niin liittykää vaikka just Facebookin apua vähävaraisille ryhmiin. Siellä on ihmisiä, jotka kertoo tilanteestaan ja ylläpitäjät, jotka tsekkaa, että siellä ei ole mitään huijareita. Ja siellä ei anneta suoraan rahaa, vaan siellä
Annetaan vaikka apua. esimerkiksi vaikka ruokakasseita tämmöistä, että siellä ei ole mitään järkeä kenenkään yrittää skämmätä, koska rahaa ei ole tarkoitus antaa ja sitä ei saa pyytää. Niin se vaikuttaa tosi niin kuin aidolta ja siellä on paljon ihmisiä, jotka tarvii apua. Niin jos pystyt, liity semmoiseen ryhmään, mene edes kattoo. Kyllä. Joo. Ja ensi vuonna sitten uudestaan. Ensi vuonna uudestaan sitten. Tämä ei ole lupaus, että me jaettaisiin rahaa kellekään, joten turha yrittää sen toivossa. Me jaetaan joulumieltä. Mä jaan mun pukkia. Jouluanttia. Joo. Antti kun laittaa vähän kajalia kulmiin ja maaliin naamaan, niin se on ihan eri ihminen. Niin. Se oli hassu, kun sulla oli se valkoinen ohut perukki päässä, niin sä näytit ihan Marko Annalalta, mikä ei ole huono asia. Ei ole. Pidetään se perukki. Terveistä vaan Tampereelle. Oi. No joo. Siinä varmaan se tuut taas pesee itse siihen. Ne on likainen kuin isi läpi. No niin. Mä susta jo. Voi ei, pesu on kesken ja lisää okei. Masu. Masu rapsut kelpaa aina. Mutta siinä oikeastaan meidän kuulumisia. Vähän voisin plugata tässä, että ystäväni Marshall Rhodesin kanssa, kun meillä on se podcast, niin emme ole sitä tehneet enää aikoihin, koska meillä on molemmilla ollut omat terveyshuolemme ja jaksamishuolemme. Niin me ruvettiin nyt tekemään sellaista uutta sarjaa, joka tulee meidän nettisivuille. Ei meidän, vaan meidän. Ja pointtina siinä on se, että randomisti aina 4 musavideoa vuosien varrelta valitaan kaikki eri genrestä, kaikki eri vuosilta ja meidän animoidut hahmot kertoo niistä sitten aina ennen jotain biisiä niin, että jotain faktoja. Eli mä olen Dr. Facts ja Marshall eli Mole on Professor Random. Ja sitä animaatio ja duppausta on ollut ihan himpskatin hauska tehdä. Se sopii sellaisille ihmisille, jotka ensinnäkin ymmärtää englantia jotenkuten tykkää musiikista, mistä vaan musiikista. Genreä ei ole yhtään niin kuin valikoitu. Onko se kansantansseja siellä? No ei ole vielä tullut. Meillä on vasta tehty eka jakso valmiiksi, mutta meillä on nyt 4 jaksoa tulossa, että mulla on tänään tekemistä. Me julkaistaan monta kanssa samaan aikaan, että jos joku tykästyy, niin sit siellä on muutakin katsottavaa jo. Mutta voiko se laittaa toiveita? Mun kautta voi. Jos värttinä? Ei voi laittaa toiveita. Mutta siis vähän niin kuin samalla meningillä kuin oli aikanaan Kasarilla Ysärillä MTV, missä oikeasti soitettiin niitä musavideoita, kerrottiin bändeistä ja muusta. No tämä nyt on vähän karikatyyri siitä, että videojokit on meidän animaatiohahmot. Mutta kuitenkin ei ikinä tiedä, mitä musaa sieltä tulee. Ja sillain, että kunhan tämän julkaisemme, niin laitan sitten johonkin näkyviin vaikka meidän jonkun jakson tietoihin, koska silloin mä puhun siitä lisää. Semmoista halusin blugata. Mitäs muuta? One hand on tech. On kaikennäköisiä videoita työn alla siellä kanssa ja vanhaa tietotekniikkaa kunnostellaan ja testaillaan ja kaikkea tällaista pientä kivaa. Ja joskus uudempaakin. Joskus uudempaakin, kyllä. Just näin. YouTubesta löytyy One Hand on Tech. Joka puolelta löytyy. Niin joo. Minä olen kovin hyvin mukana tässä. Kyllä. Kissa alkaa olla puhdas ja kaikki alkaa olla sanottu, joten olisiko tämä jakso nyt sitten? Kyllä. Olemme, excuse me. Olemme kohta kipeänä taas. Olemme valmiit, joten palaamme ensi kerralla. Kyllä, ja ensi kertaan ei pitäisi mennä puolta vuotta. Jos kukaan ei sairastu. Nee. Niin. Okay. Seuraavaan kertaan. Kiitos kun katsoitte. Hei hei. Moi.
nuketteja. Anna mennä Nipo. Joo. Se käkättää linnuille.